Tervetuloa kuuntelemaan samassa verkossa koulutuksen hybridiopetusvideota. Ja tässä osassa keskitymme vapaan sivistystyön ja hybridiopetuksen välisiin yhteyksiin, ennen kaikkea erilaisten säädösten näkökulmasta. Vapaa sivistystyö on nimensä mukaisesti vapaata, ja sen takia hybridiopetus soveltuukin siihen monenlaisiin eri tilanteisiin. Erilaisten kurssien ja opetustuokioiden tekeminen joko niin, että suoraan tarjotaan hybridiopetuksena, tai erilaisten yhteistyöiden, esimerkiksi eri oppilaitosten välillä, jolloin hybridiopetuksen toteuttaminen on hyvin luonteva tapa toimia. Hybridiopetusta voidaan ajatella, että sen avulla voidaan erityisesti opettaa jotakin taitoja, tai hybridiopetus itsessään jo kerryttää jotakin tiettyjä taitoja huolimatta siitä, mitä sisältöaluetta siinä opetuksessa muuten käsitellään. Ja totta kai vapaan sivistystyön näkökulmasta hybridiopetus tekee opetuksesta myös hyvin paljon saavutettavampaa, kun päästään eroon paikan ja ehkä myös jopa ajan rajoituksista tietyin osin. Vapaan sivistystyön tiettyjä toimialueita tai tiettyjä osa-alueita toki ohjaavat tietyt opetussuunnitelmat, esimerkiksi täydentävän perusopetuksen tapauksessa. Mutta yhteinen periaate, mikä kaikkeen vapaan sivistystyön antamaan opetukseen ja tarjoamaan oppimiseen liittyy, on elinikäisen oppimisen periaate. Ihmisille halutaan tarjota monipuolisen kehittymisen mahdollisuuksia ja tehdään yhteiskunnan eheyttä, tasa-arvoa ja aktiivista kansalaisuutta tukevaa koulutusta. Ja pohjimmiltaan elinikäisen oppimisen periaate pohjautuu näihin EU:n antamiin kompetenssialueisiin, elinikäisen oppimisen osa-alueisiin. Ja hybridiopetus tarjoaa taitoja kaikkiin näihin, mutta totta kai ennen kaikkea niin esimerkiksi ilmaisuun, joka hybriditilanteissa on hieman haastavampaa kuin tavallisessa tilanteessa. Joudut miettimään sitä viestintää, kohdentamaan sitä niille, jotka ovat samassa tilassa sinun kanssa, ja niihin, jotka ovat siellä toisessa tilassa. Totta kai tämä hybridiopetus voi opettaa myös taitoja, mitkä linkittyvät yrittäjyyteen ja kansalaisena toimimiseen. Yrittäjyyteen liittyy nykyajan työelämä, joka on hyvin hybridipainotteista tietyillä aloilla, tietyissä yrityksissä. Varsinkin kun tehdään vaikka monikansallista yhteistyötä tiiviisti eri toimipaikkojen välillä, ja siellä on hybriditilanteissa, tulee hyvin luonnollisia. Osa on läsnä samassa tilassa, osa osallistuu etäyhteyden kautta. Hybridiopetus linkittyy myös henkilökohtaiseen oppimiseen ja sosiaaliseen taitoihin. Hybridiopetuksessa lähtökohtaisesti, riippuen siitä, mitä pedagogista mallia käytetään, näitä käsiteltiin aikaisemmassa videossa, niin tuetaan enemmän sitä oppijan itseohjautuvuutta ja sen kehittymistä. Ja sitä kautta myös siirretään hieman enemmän vastuuta sille oppijalle itselleen. Ja annetaan hänelle strukturoituja erilaisia malleja, miten hän voi sitä omaa itseohjautuvuuttaan kehittää. Ja nämä taidot ovat niitä, joita voidaan erityisesti hybridiopetuksen avulla opettaa, kun järjestetään opetustilanteet niin. Mutta osa näistä on myös sellaisia, että ne kehittyvät itsessään pelkästään jo sillä, että osallistut hybridioppimiseen. EUlla on erikseen tämmöinen DigComp, missä puhutaan EU-kansalaisen digitaalisista kompetensseista. Ja jos ajatellaan digitaalisia kompetensseja, mitkä liittyvät hybridiopetukseen, niin se listahan on hyvin laaja. Hybridiopetus kehittää lähes kaikkia digitaalisen kompetenssin osa-alueita.